se kotiin sohvaa. Myöhemminkin ehtiilevää, turhan nenää, stressi vetää. Ihan näytää jäädä hyytyy, tai painaa päätä tyynyy. Nyt mennään täysin, kone käyntiin. Mama, it's kissing you. Is it? Ka, boom, boom, ka. Oh, yeah? Ka, boom, boom, ka. Ka, boom, boom, ka. I have to sing it all the long time. Okay. I don't mean that. I'm sitting down here. Okay. It is Robin. It's Robin. It's Robin, yeah. It's your favorite. Robin is singing boom, ka. He is. It's very coming back. Okay. Voisinko sinne tänne, tai vielä vai pidemmälle, mennä täysin, voi täysin. Oh yeah, he's got friends. Those are his friends, yeah. Mennään